Mitä, rakastat mua? Oot sä taas seonnut? En ole. Sit sulla on lääkkeet unohtunut tai jotain. Eikä ole. Lääkitystä vaihdettiin raskauden takia, mutta kaikki on ihan hyvin. No ehkä sitten niin. Mut pointti tässä on se, että sä rakastat Sergeitä. En yhtä paljon kuin sua. Tajusin viime yönä, että en mä voi kasvattaa sun lasta Sergein kanssa. Mä haluun sunkaan perheen. Jos ei kyse lääkkeestä, niin sit raskaushormonit saa sit jotenkin elättelen kuvitelmia. Ei ole kyse mistään hormoneista. Et sä tunne mitään mua kohtaan. Mä rakastan Monikaa. Meidän välillä oli vaan himo. Nyt sä unohdat tän pelleilyn. Keskityt oleen Sergeillä ihan helvetin hyvä vaimo. Onko selvä? Todellakaan ole. Jäätiin kellarista sun matkalla. Kiitos. Oisin mä sen itekin saanut. Niin, on noita kouluja ollut täälläkin. Jaa, enpä tiennytkään. Pitäisi tulla käymään kylässä. Käydään tutustua vaikka niin paikallisiin bubeihin. Mulla tulee ikäisä. Niin mullakin sua. Mihin te ootte menossa? Etti Iljaa. Mä lähden kohta sinne Lontooseen. Olisi kiva, jos te tuutte koko perheellä sinne. Joo, sori, meidän täytyy nyt mennä. Sä sentään tiedät, mistä mut löytää. Joo, tehdään silleen, ei se kato. Oho. Mitäs te kaksi puuhatte? Mä etin Mariannaa. Se on hävinnyt jonnekin. Ajaa. Oot sä sitä nähnyt? No, en eilisen jälkeen. Se vasta puhelimeen. Se varmasti ihan kunnossa. Töissä tai jossain. No niin varmaan. Mä käyn kattoo sieltä kahvilasta. Moro. Mennään joo. Nähdään. Hei, Elias. Olisiko sulla hetki aikaa? Mulla olisi yksi juttu. Joo. Aha, seuraavaksi sulla varmaan on salaisuuksia tuon Oliverin kanssa. Menkää sinne siihen. No, mitäs sulla on mielessä? Oi. No, mitä salaisuuksia sillä Monikalla oikein oli? Se vaan toivotti onnea Lontooseen. Ja antoi pari opiskeluvinkkiä. Se on ihan kiva, että te kaksi tuutta hyvin toimeen. Se on parasta, mitä sulla on sattunut pitkään aikaa. No voi olla. Mutta kaikista parasta tässä on jätkä te. Pidä itses miehinä sillä maailmalla. Niin on suunnitelma. Tyhmää kun sä meet. Niin, mutta sun veli on kato jo aikuinen. Se haluaa oman kodin ja sit se haluaa oman elämän. Mä en ainakaan ikinä tuu muuttamaan kotoa. Tosi kiva. Mutta niin kuin mä sanoin, te voitte tulla kylään koska vaan. Ja mä tuun totta kai tänne. Ja tuon tuliaisia. Sun tuliaiset on ihan huonoja. Jaha. No ehkä se Rubikin kuutio ei ollut sun juttu. Niin, koska mä saanut sitä ikinä valmiiksi, eikä iskenä saanut, vaikka se lupas auttaa. Niin, no mulla on kato aikaa keskittyä siihen. Niin varmaan joo. No ensi kerralla mä tuon sulle jotain kunnon tuliaisia. Vaikka jotain karkkia, eikä mitään belgialaista suklaata. Joo.
Mitäs faija? Varmaan olutta. Joo. No, pitäisikö se mennä pakkaan? Mä voin laittaa salia aikaisemmin kiinni tänään. Ei heittää sut kentälle. Ei sun tarvii. Mun pitää hoitaa vielä yksi tärkeä asia. Hei, odota. Herran aika, mitä sä tuolla kytteet? Sua. Piileskelit täällä koko ajan. Sergei on etsinyt sua huolesta soikeena. No mä en halua puhua sille. No eiköhän mekin olla meidän asiat puhuttu. Mä mietin sitä meidän keskustelua. No hyvä, mutta nyt sä menet Sergein luo. Esität oikein kivaa tyttöystävää. No jos et sä kuuntele mua, niin mä teen abortin. Jumalauta, pidät pienempää ääntä. Mä en välitä enää. Parempi alkaa välittää. No mä en voi mennä kotiin esittää jotain perhettä Sergein kanssa. En voi esittää, että mä rakastan sitä. Mulla on ihan sama. Mutta nyt sä menet kotiin. Mitä sä voit olla noin välinpitämätön? Mun on pakko erota Sergeistä. Mä en voi elää senkaan valheessa. No jätä se sitten. Mulla on ihan sama, mitä sä teet, kunhan kukaan ei saa tietää, että mä oon sun lapsen isä. Yllätys.